Okei. Nyt me ollaan siis päästy tähän pisteeseen, että meillä on aika nyt lisätä rasvaa tähän taikinaan ja leipoa sitten niinku se keitos silleen, että niinku, et se on niinku jes. Mut ennen sitä mun täytyy strippaa. Nyt mä joudun sitten niinku vähän kääri hihoja ennen kun mä lähdin duunaan. Mä just pesin kyllä kädet. Se on tärkeä tässä. Mut et kun sä otat tän rasvan ja sä lähet levittää tätä systeemiä täältä näin. Et kun se valuu tuolta noin pitkin tuota taikinaa, sit sä joudut vaivaamaan sitä all the way. Sä joudut laittaa sitä niinku aika reilusti. Sit sä otat lisää jauhoa. Ja sit sä duunaat tätä taikinaa niinku ihan. Tää on neuvoksi kaikille miehille ja silleen, että kun tartut siihen nänniin, niin sitten niinku, ettei niinku ihan heti lähde imuttaa, vaan että sä voit sitten tehdä niinku silleen niinku pikkuhiljaa. Tää on lailla. Sit kun se alkaa niinku huutaa Hosiannaa ja sanoo, että baby, niin sit se alkaa kohomaan, se sanoks mä mikä. Mut et sit kun se on niinku sit kun se on ready ja se taikina, niin sit sä voit sen suoraan työntää uuniin. Silloin se saa työtään valmista aikaiseksi. Ja sit sulla on hyvät systeemit siinä heti. Heti kun se on ollut siellä 15 minutes uunissa, niin sit kun se on ready, se taikina kun se on ekaksi kohonnut, ja sit kun sä työnnät sen sinne ineen, niin sit se on aika jees. Mutta ennen kuin me päästään niinku siihen vaiheeseen, sun pitää vaivaa tätä taikinaa. Sun pitää leipoa sitä, baby. Yeah. That's what I'm talking about, baby. Right on.